Ei vittu. Siis tässä on 55 nopeusrajoitus ja mä ajoin 100 vähän päällä. Ja läpi. Hui saatana. ...176 mailia tunnissa. Nopeuskamera olisi varmaan välähtänyt jo. Ja ilman turvavyötä ajetaan. Huhhuh. Ei vittu. Ai saatana. Mitä helvettiä? Minne tää meni? Vittu saatana. Siis mitä helvettiä? Nyt ajetaan niin nopea kuin pystytään ilman turvavyötä. Kaasu pohjaa vaan. Kaasu pidetään aina pohjassa ja autolla ajetaan ilman turvavyötä. Ja auto pitää olla BMW. Ei teillä on tässä nyt maasturi BMW. En mä tiedä, 65 rajoitus ja mä ajan 176 mailia tunnissa. Ja ilman turvavyötä tietenkin, koska miksei. Ihme, että poliisit ei oo tullut vielä valittaa. Koska tässä mapissa on poliisejakin. Ihme, että ne ei tullut mitään valittaa. Tälleen mä varmaan ajasin oikeastikin. Joo, mitä vittua? Oliko punaiset valot ees? Sitten oli vihreät. Ihan kaasupohjas koko ajan. Jos olisi ollut punaiset, niin ihan vitun sama. Mä olisin ajanut vaan jatkanut eteenpäin. Ui vittu, otettiin vähän damakea. Huhhuh. Ilman turvavöitä kannattaa ajaa. Ja matka jatkuu. Moottorivika tässä autossa, voi vittu. Ei saatana. Jos täällä olisi nopeuskameroita, niin ne olisi välähtänyt aika vitun monta kertaa ja saatana. Ei vittu. Tosta noin paljon. No näin sitä oikastaa. Ja sit vähän lumipenkkaa ajelee, niin huhhuh. Hyvä tulloo. Kaasupohjas koko ajan. Niin se kuuluu ajaa, ilman turvavöitä. Mä ajan oikeastikin varmaan tälleen. Kaasupohjassa pitää ajaa. Oho, mikä nopeusrajoitus, saatana. Huhhuh. Flipattiin vehikle, ei kun auto tai mikä ikinä olikaan. Ja kaasupohjaa, matka jatkuu. Ihan kuin ei mitään ikinä käviskään. Matkaa jatketaan. Vaikka bensa olisi loppu, niin silti matka vaan jatkuu. Oho, mene sinä nyt vittuun silkeästi. Ja vaikka on punaiset liikennevalot, niin matka vaan jatkuu. Ei ollut punaiset, oli vihreät. Nyt oli punaiset ja ajettiin päin.
Ei vittuakaan kiinnosta. Punaisiin päin kuuluu ajaa. Ja vaikka nopeuskamera välähtää, niin se on ihan vitun se ja sama. Siinä oli muuten nopeuskamera. Vittu, miksi mä nyt tälle puolelle käyn? Vittu, mä oon hullu kuski. En mä aja sit yhtään liian nopea. Nopeuskamera ei välähtänyt, tai sit se välähti, mut mä en nähnyt. Noin se kuuluu tehdä semmonen 360. Ja näin U-käännös tehdään. Varmaan kukaan ei uskaltais tulla mun kyytiin, jos mä ajan tällaista vauhtia. Tai niinku sellaista kaasupohjas koko ajan punaisia päin ja silleen. Punaiset tuli taas. Joo, ja nopeuskamera meni siinä. Auto on paskana, mut matka vaan jatkuu. Poliisit kun tulee vastaan, niin matka vaan jatkuu. Nopeuskamera oli siinä taas. Vittu kun vähän lagii. Poliisiauto näky. Poliisiauto, jumalauta. Siinä oli perkele poliisiauto. Ja punaisia päin, mitä vittua. Mentiin auton läpi. Oho. Punaiset. Joo, matka jatkuu. Olko vittu paskan ruskeat valot, niin matka jatkuu. Se on se ja vitun sama, mitä valoja sieltä tulee. Ihan sama vaikka tulisi sinipunaiset valot, niin matka jatkuu. Ai vittu, niin mä otin damakea näköjään. Mistä vitusta mä otin damakea? En mä voi ottaa damakea. Ja ilman turvavyötä, huhhuh. Näin sitä ajetaan. Oho, ja noin se käännetään. Kässärillä kuuluu kääntää auto. Ja kaasu pohjassa. Nastalauta ja mummot hautaa. Perkele. Vitun tolppa, me vittuu siitä. Näin sitä kuuluu oikeasti ajaa. Vitut jostain liikennesäännöistä. Ne on vain niitä, jotka ei uskalla ajaa kovaa. Liikennesäännöt on sen takia, koska ne on nössöille. Ja jos ei uskalla ajaa liian kovaa, niin sit on nössö. Ja jos ajaa ihan saatanan kovaa, niin sit on rohkea kaveri. Ja jos autolasin, tuulilasin läpi lentää, niin se on moro. Se on moro sit. Niin pirun jäykkä. Se on moro sit. Ja punaisia päin, huhhuh. Mä menen autolle. Se on niin pirun jäykkä, että huhhuh. Jyrki Partanenkin miettii, ei vittu muuten tossa oli poliisiauto, huhhuh. Mä menin kaasupohjas. Nopeuskamerkin varmaan välähti. Poliisiauton kohta perseeseen kiinni, vitut siitä. Matka vaan jatkuu ja vittu mä ajan vieläkin ilman turvavyötä ja mä oon hengissä. Ihan vitu ihme. Ja punaisia tai... Kässäri vittu saatana. Vittu se ei jätti kässärin päälle. Vittu. Jumalauta. Ja turvavyöt, paskamerkkivalo, turpa kiinni. Ei kiinnosta. Mä ajan miten mä ajan. Ja miksi mun auto yhtäkkiä heittää lintassa? Mitä vittua? Vittu kaasu pohjaan saatana. Kaasu pohjassa sitä yleensä ajetaan. Ei mitenkään silleen, että vähän kaasua ja sitten pois kaasulta. Vaan koko ajan kaasu pohjaan. Mutkia tulee aina matkaan, mutta silti mennään vaan suoraan, niin kuin tälleen. Oho, ei nyt tolleen, mutta silleen, että jos tulee mutkia matkaan, niin pitää oikasta. Tällä tyylillä. Puitakin tulee. Seiniä tulee. Lunta vaan näkyy. Ja meikä vaan jatkaa matkaa, vittu saatana.
Oi vittu, mä otin damagea taas, mitä helvettiä. Vittu, mä oon kyllä hyvä kuski. En oo sit ottanut yhtään damagea. Jumalauta, ja siinä on taloja, saatana. Matka vaan jatkuu, otetaan puhelin käteen. Onko mun autot lukossa? Vittu. Vittu, saatana. Joo, nyt se on lukossa. No mitä helvettiä? Jumalauta, ei sen nyt tolleen pitänyt mennä. Vittu, eihän tosta nyt pääse. Ja mennään sit tästä. Ja vittu saatana. Mekaaninen vittu saatana, turpa kiinni, jos siellä piippaava paska. Ei mua kiinnosta nyt mikään vitun piippaava paska saatana, tolpatkin kaatuu, ui juma. Ja kaasu aina pohjassa, perkele mitä helvettiä. Kaasu pohjassa ja auto ihan pillun päreinä. Ja silti vaan matka jatkuu, mitä helvettiä. Siis mitä vittua tämä nyt on, saatana. Kaasu vaan pohjassa ja vitut jostain liikennesäännöstä, punaisia päin vaan. Ja sinipunaiset valot kun vilkkuu, niin matka vaan jatkuu ja vittu saatana. Mä oon hyvä kuski. Mä oon oikeesti ihan vitu hyvä kuski. Jumalauta. Kaasu vaan pohjaa. Ja matka jatkuu. Jos tulee este, teen näin. Käännä U-käännös tolla tyylillä, vähän tolla tyylillä. Kässäriä vaan käytät, niin se on siinä. Ja käännät rattia ja kaasupohjaa. Jos tulee liikenneympyrä, tee ei vittu näin, vaan näin. Että ajat vaan siitä yli. No helppoa se on, lifehacksi. Tuo on semmonen perus lifehacksi, että miten oikaista liikenneympyrä. Kannattaa käyttää näitä juttuja oikeasti liikenteessä. Aja punaisia päin, aja kyttiä karkuun ja perkele mitä helvettiä. Jos auto lentää katolle, niin flippaa se auto. Niin helppoa. Jos otat vähän damagea, oota pikku hetki, että sä saat täydet elämät. Jos nopeuskamera välähtää, aja vaan täysiä. Ja jos tulee poliisit vastaan perkele ja ne yrittää pysäyttää, niin älä pysähy. Jatka vaan matkaa. Jos on toinen tie, toinen puoli tiestä niinku huono tai silleen niinku et pysty kääntää sinne, niin perkele aja toisella puolella toista, eli niinku täällä. Jos tää on varattu, niin aja tässä. Niinku keskellä tietä. Matka vaan jatkuu. Perkele. Turpa kiinni vitun turvavyö paska. Ei mua kiinnosta turvavyöt saatana. Mä ajan mitä mä haluan. Ja noin se kannattaa tehdä. Tadaa!